No niin, pojat, onko elokuva nähty? Moro! Moikka. On nähty ajat sitten, mutta hei, No niin. nyt me löydettiin se sun elokuva. Bensaa Suonissa, missä sä olit mukana. Ai jaha. Nyt se tieto löytyi. Eli ensi ilta ollut Helsingissä 18.9.1970. Täällä oikein lukee Markku Alén, Pertti Melasniemen sijaisnäyttelijä autoilukohtauksessa. Joo, kyllä. Mites Mika, onko Kino Laika koskaan näyttänyt Bensaa Suonissa elokuvaa? Kino Laika ei ole esittänyt, mutta meillä oli aikanaan semmoinen elokuvakerho Kino Iklu ja me näytettiin tuolla Karkkila autohuollossa ja filmiltä. Siellä lippahatut päässä katsottiin ukkojen kanssa Joo. Risto Jarva elokuva. Oikeassa olosuhteissa ja rasvaset miehet rivissä siellä. Joo. Tämähän Bensaa Suonissa, tämähän on ihan kulttielokuva. Tämähän on oikein näitä ensimmäisiä suomalaisia oikein autoilu- moottoriurheiluelokuvia. Mut Mika, mitäs Kino Laikalle kuuluu? Kiitos hyvää. Kaunismäen Akin kanssa perustettiin tässä lokakuussa 2021 tämä teatteri ja meillä pyörii elokuvat ympäri vuoden, konsertteja löytyy, oikea paikka tehdä kulttuuria niin kuin Karkkilan sydämessä. Kyllä. Hei Mika, tehdään sillä tapaa, että me lähdetään täyttämään ohjelma-aikaa tonne ulkopuolelle, mutta laitas viestiä illalla, niin etis se filmikela, me tullaan katsomaan Bensaa Suonissa sitten tänne paikan päälle. Näin tein. Kyllä. Näin sovittu. Lähdetään jatkamaan. Sulla on Kyllä. yllätyksiä taas Karkkila täynnä. Kyllä. Tänään on Karkkilassa pöhinää. Ensinnäkin Suonissa on bensaa, entinen karkkilalainen Markku Alén jatkaa näyttelijän uraansa Teknavissa ja japanilainen pickup-valmistaja Isuzu on tarjonnut testipäivää Uudenmaan valimokaupungin maisemissa. No meiltähän tämä käy. No nyt Markku, nyt se vasta se Hollywoodi käynnistyy. No nyt käynnistyy. Pitkästä aikaa. Mutta nythän me ollaan siis sellaisen ajoneuvon kimpussa, johon sinäkin olet tutustunut tässä vuosien saatossa ihan noin henkilökohtaisessakin elämässä. Kyllä. Mulla on ollut tällainen pikappi nyt reilu vuoden ja tää on hyvin mun näköinen auto, mitä mä tarviin tällä hetkellä autoa. No niin, se on siinä. Kun me ollaan reilu 10 vuoden aikana päästy testaamaan ajoneuvoa, niin tämä kehitys on ollut varsinkin näissä pikapeissa, niin se on aivan mystinen kova. Kyllä, se on hurja. Oh. Testiajoneuvomme Isuzu D-Maxin kohdalla suurin mullistus tapahtui 3. sukupolven myötä reilut 5 vuotta sitten. Tämä uusi vuosimalli on tuonut tullessaan jälleen merkittäviä parannuksia myös pudonneiden hintojen myötä, joten ei ihmekään, että Isuzu maahantuonti odottaa raikkaita myyntilukuja Suomessa. Vuodelle 2025 me saatiin täydellisesti uudistunut Isuzu ja siinä on tullut turvallisuutta ja mukavuusvarusteita lisää. Kyllä se on uudistunut, mutta kyllä se on koko ajan ollut kuitenkin neliveto. Ehkä suuri juttu, mikä on tullut, että on tullut tämmöisiä kameroita ja kaikenlaisia hälyttäviä piippareita ylinopeudesta ja niin edelleen. Sitten ehkä se, että moottorit on tullut koko ajan taloudellisemmiksi, eli nämä europäästöt on koko ajan kiristynyt, niin se siinä on ehkä nousee esille. Viime vuonna me tuplattiin meidän myyntimäärä, noustiin pickup-segmentissä 3. Kyllä me lähdetään erittäin positiivisesti myös tälle vuodelle, kun me saatiin uudistunut mallisto. Ja myös ehkä jotain uuttakin voi tulla vielä tuossa loppuvuodesta. Paljon on Isuzun kehityskulussa tapahtunut ja mitä sitten tulevaisuus tuokaa vielä tullessaan. Mutta tänään todistamme paria laatuseikkaa. Vaivattomuutta ja helppoutta. Tässä on kyllä niin kuin sanotaan päivitykset onnistunut. Jostain niin kuin sanotaan enemmänkin maastoon tehty, mutta kuitenkin tämä toimii asfaltillakin aivan täydellisesti. Joo. Matka-ajona. Ja sitten tämmöinen jämäkkyys, mekin mennään tässä tämmöistä öljysuratietä, niin tää on kyllä niin jämäkkä peli, että... Ja sitten ei tarvitse miettiä, että onko aurattu tie talvisaikaan. No sitä ei tarvitse jäädä ainakaan pohtimaan. Sinne vaan lukot kiinni ja sinne vaan. Eli ajettavuus on kohdillaan. Kyllä. Mites toi suorituskyky, riittääkö tehot? No sanotaan, tehohan ei ole ikinä liikaa. Tää on tän auton niin tyyliin tehty tää teho. Vähän voisi olla joku 20-30 heppaa hyvä, mutta väännöt ja kaikki on hyviä. Joo. Tää automaattilaatikko on kyllä iso. Tässä on hyvä laatikko. Tää on niin iso steppi. Ja onhan moottori parantunut paljon. Just toi vääntöpuoli, että sitä on tullut lisää paljon. Joo, meillähän alkaa tänään sitten niin sanottu estejuoksukarnevaali tämän kanssa, että Joo. joko sä oot paikantanut jo Karkkilan metsät? No suurin piirtein. Mutta ennen kuin viidakko kutsuu, tutustukaamme lähemmin päivän testiajoneuvoon. Tämä on D-Max-malliston kaksipaikkainen, pakettiautoksi rekisteröity Space Cap korkeammalla LS-tasolla. Entistä aerodynaamisempi ja vahvempi.
Uudella, aiempaa vahvemmalla rungolla on kestävyyden lisäksi haettu parempaa ajettavuutta ja suuntavakautta. Vetopainoakin on hulppeat 3,5 tonnia ja kantavuutta 1000 kiloa. Moottorina on päivitetty 163 hevosvoimainen 1,9 litrainen turbodiesel. Nelivetohan on ollut D-Maxissa vakiona jo pitkään ja jatkossa sitä myydään vain automaattivaihteisena. Ohjaamoa on kehitetty uuden sisustuksen myötä entistä viihtyisemmäksi. Nyt kelpaa sanoa, että Isuzu on muuttunut entistä henkilöautomaisemmaksi. Iltapäivällä edessämme olikin täysin toisenlaiset olosuhteet. Meitähän odotti varsinainen vetomiehen keli. Porja. Se oli Ruotsin ralli. Tää menee ihan sama, onko tää hiekassa tai sitten lumessa, niin sama vauhti päällä. Vakaata on liito. Maastoajoa helpottaa D-Maxin uusittu jousitus sekä 24 sentin maavara ja pohjapanssari, joka tarjoaa kyllä täydellisen suojan kiviltä ja kolhuilta. Meillä tosin on ne omat henkiset kolhumme. Se sydän käynyt. Miten tää piippaus voi tehdä? Mikä toi ERC? Off. Ajotilavalitsimen kanssa vaan pieniä ongelmia. Pääsemme kyllä eteenpäin. No niin Markku, nyt kun menemme tämmöiseen NS-umpihankkeen, niin mitä täytyy muistaa nyt avustimeen jo laittaa? Takalukko. Joo, Sitten laitan toi hidaste. hidas neliveto. Hidas neliveto. Asia selvä, näillä ohjailla pitää Näillä päästä. pitäisi päästä. Järjettömän maastokelpoinen. Sitten mikä tässä on? Tässä on vääntävä moottori. Niin tänne ihan helpolla kiinni jää. Täältä löytyy aina päästä. Ei ole ensisynnyttäjäongelmia. Isuzun maasto-ominaisuudet ovat kyllä huippuluokkaa. Voima puree tiehen pahoissakin paikoissa. Oliko odotuksien mittainen? Ehdottomasti. Kyllä mä odotin, että onhan se paljon parantunut siitä, että ollaan viimeksi ajettu. Ja Joo. ei pettänyt. Joo, tätä on helppo viedä. Erittäin helppo. Että se onkin, tää ajattaa sua kovaa. Mutta muuten tämähän on ketterä ja tää Kyllä. Käsittävä. Säde on aivan mieletön. Tämähän kääntyy siis melkein kuun ympäri. Isuzu on kyllä tehnyt hyvän D-Maxin uuden. Joo, vähän näin. Täällä puhelimet paukkaa jo. Mikalta tuli viesti. Joo, filmirulla on löytynyt. Bensaa Suonissa. Hienoa. Mennään katsomaan. No niin, Se hyvä on, idea. loppuilta on pelkkää bensaa Suolaa. Se on hei, Risto Jarva ja Bensaa Suodissa. Kyllä, miten se laulu meni? Neulan silmän vasempaan ja 100 oikeaan, luiva vasen, antaa mennä vaan.